Korani-ohjelma on edennyt 30. ensimmäiseen jaksonsa ja olemme jälleen koolla imami Anas Hasaria ja professori Jaakko Hämenanttila. Keskustelemme siis tovin ennen päivän luentaa. Siirrymme Luolan suurasta tänään Marian suuraan, mutta ehkä aloitamme tästä Luolan suuran lopujaksosta. No, sinähän nyt saadaan vihdoin vastaus siihen viime lukukerrasta mieliä kiehtuneeseen kysymykseen, mitä sitten oikein mooseksenne tämän, tämän oudon, oudon vieraan kanssa tapahtui. Mutta siitä me puhuttiin jo viimeksi, että mä itse nostaisin esille juuri nyt tämän seuraavan tarinan, joka alkaa, alkaa tuosta jakeesta 83, nimittäin tuo, mikä käännöksessäni niin on kaksi sarvinen, arabiaksi tulkar joka kirjaimellisesti tarkoittaa kahden sarven omistavaa henkilöä. Ja siitä on paljon sekä islamilaisessa perimetiedossa että sitten nykytutkimuksen kesken niin keskustelua, että mihin tämä viittaa. Ja nykytutkimus on samaa mieltä kuin osa islamilaisesta traditiosta, että tämä Tulkarnain on nimenomaan Aleksanteri Suuri. Miksi näin? Se niin on viitattu siihen, että hän on esimerkiksi kolikoissa kuvattu, kuvattu sellaiset kaksi hiuskiehkureita, kun nousevat vähän niin kuin sarven Se on ehkä siitä ihan täysin selvää, että tuleeko se siitä vai ei. Mutta joka tapauksessa, että jos tämä yhdistetään Aleksanteri Suureen, niin tässä on niin kuin, ö, otettu käyttöön semmoinen lähidessä kiinni kiertänyt laaja Aleksandrin romaanin tarina, jossa Aleksandri esiintyy suurena, suurena maailmanvalloittajana, ei yksinomaan maailmanvalloittajana, vaan myöskin ikään kuin tutkimusmatkailijana. Ja tämä olisi siltä kannalta sitten sitä, sitä perinnettä, joka olisi, olisi niin pohjimmiltaan hellenististä alkuperää. Toiset islamilaiset kommentaattorit sitten niin kuin kiistävät tämän ja katsovat, että on olemassa kaksi eri se Dulkarnain, joka oli Alexander suuri, ja sitten toinen Dulkarnain. Eli tässä on, on epäselvyyttä näissä kommentaareilla, että mikä kehentämä henkilöstö yhdistetään, mutta tämä on ainakin yksi sellainen, joka islamilaisessa kinperimätiedossa oleva tulkinta. Niin, tämä, tää toinen, toinen, ja meidän tietämyksen mukaan se vahvempi on, että on jemeniläistä alkuperää, koska tämä du nimissä käyttö on, on, nimenomaan se jemeniläisten nimissä aika, aika lailla käytetty. Tässä tärkeänä ää, tulee tämä ja tarina ää, hänen, liittyen, eli Kogin ja Magogin tarina, mitä, mitä tunnetaan suomeksi, ää, niin ää, nämä kaksi heimoa, jotka ää, sitten saavat vapautta ajan lopussa ja ovat yksi päivän enteistä, että kun ne saavat vapautta ja mylläävät maailmassa ja tuhoavat kaikki edessään, niin, ää, niin tämä kertoo tällaisesta padosta, joka on pitänyt, pitänyt heitä ikään kuin aisiossa tietyssä alueessa. Äh, nyt, nyt ihmiset kiistävät, että onko tämä pato enää elämä olemassa vai onko se jo auennut, niin sitä, sitä, ei tiedetä. Myöhemmin, ää, perimetieto <laughs> esis siis Koransa kertoo, että, että, joka päivä ä, Gog ja Magog nävertävät sitä, sitä aukkoa, aukkoa saavat sen lähes kokonaan sen aukon tehdyksi ja sitten päättävät jatkaa seuraavana päivänä ja yöllä se salaperäisesti palautuu taas entiselleen ja näin jatkuu kulma joka päivä. Aina no. sielästä, kun ne siellä sitten vapautuvat no. sieltä. tämä, on, tää on mielenkiintoista, rakennus, rakennuksen kuvausta, miten, miten, hän käytti, käytti tuossa totta äh, rautakimpaleita ja sitten täytti niitä, täytti välejä sitten sula äh, kuparilla niin, että se, se pysyy, pysyy vahvana. Että, että tämän, äh, rakennustekniikka, mitä, mitä siinä mainitaan, niin äh, että ne eivät pysty menemään sen läpi eikä sen yli, ylitse, niin että, että ei kumpakaan, tätä niin, että tämä on aika vankarakennus. Siihen. Hmm. Mutta tämä kertoo, että, että kun, kun tulee se hetki, niin sitten tämä aukeaa ja sitten nämä mylävät maailmassa ja heidän jälkeensä. Eli he ovat niistä viimeisistä merkeistä tai enteistä ennen tuomiopäivää niin, että kun he vapautuvat maailmassa ja tekevät tuhonsa niin, että, että maailman, maailman lopu on, on lähellä sen jälkeen. Siinä sitten aivan tämän suuren lopussa. On sitten vielä, vielä yksi pikku asia, en ottamatta esineen, että tuo Firdausin puutarhat. Eli Firdaussana monikko on, on, on arabiksi faradis, ja se mitä ilmeisemmin tulee, tulee kreikansaisesta paradeisos, joka puolestaan tulee Persiasta, käsitteet ovat kiertäneet. kierteneet kautta ja sieltä sitten meillekin paratiisi, meidän paratiisissa on oikeastaan sama. Mutta ehkä se keskeisen pitän suuran lopussa on se, että se on myöskin yksi näistä tärkeistä ja usein siteeratusta jakeista tuo, tuo jae 109, jossa sanotaan, että vaikka meri olisi mustetta herrani sanojen kirjoittamista varten, niin siitä huolimatta se mustakin ehtyisi ennen kuin herrani sanat. Ehtyvät, joka on oikeastaan semmoinen, niin kuin, varmaan ilmauksen tarkoituksena korostaa Jumalan rajoittamattomuutta. Jumala on paljon isompaa kuin mitä voi, ihminen voi kuvitella. Mutta se on myöskin ilmaistu hyvin hyvin kauniisti, että se on semmoinen, semmoinen että koranissa siellä pieniä, pieniä, yksittäisiä helmiä tuo nimenomaan niin jae. Ja kuten tämä suora alkoi vahvistamalla, että Jumalalla ei ole poika, niin tässä se päättyy, että profeetta oli pelkä ihminen ja että Jumala on ainoa Jumala, yksi Jumala, ei ole muita. Niin tämä, kuin tämä kokoa alku ja loppu yhteen. Sitten sen jälkeen alkaa tärkeä suora. Marjamin suura, äh, tämä on ainoa suora Koranissa, jossa, äh, jossa, on, mainitaan naisen nimi, tai, ja, ja, jonka nimi on nimenomaan nainen. Hän on ainoa nainen, joka mainitaan nimeltä, nimeltä Koranissa. Äh, niin äh, Marja, äh, Jeesuksen äiti, on tässä päähahmona äh, tässä suurassa hänen syntymästään synnytykseen saakka, kunnes, kunnes synnyttää Jeesusta siis. Ja tämä on yksi tärkeistä suurista. Tämän suurahan käytti profeetan serku, kun hän oli ä, pakolaisena Abessiniassa, nyky-Etiopiassa. Niin kun he lähtivät ensimmäisten pakolaisten joukossa, niin hän luki tämän, tämän suuran ä, kristitylle, kuninkaalle Abessiniassa, kertoakseen, mihin muslimit uskovat. Mm. Joo, siis siellä on jännä sekä... Tässä suuressa että muuallakin koranissa, että jos katsotaan Maria ja Jeesuksen rooleja, niin oikeastaan Maria on jossain määrin jopa sanoen, niin kuin vahvempi hahmo, että hänestä puhutaan yksinkertaisesti enemmän koranissa kuin, kuin Jeesuksesta. Tietysti Jeesuksen lapsuuskohtauksessa puhutaan sekä että molemmista, mutta jos katsoo jakeet, jotka keskittyvät vain Mariaan ja jakeet, jotka keskittyvät vain Jeesukseen, niin Maria on jollakin tavalla näyttävämpi. Hahmi, siitä on paljon islamin sisällä sitten Koranin jälkeisenä aikoina keskustelua, että oliko Maria, voidaanko häntä pitää profeettana, että oliko hän ainoa nimeltä tunnettu naisprofeetta. Siitäkin on mielipiteet jakautuneet, oliko hän profeetta vai ei, mutta, mutta siitä on paljon, paljon keskusteltu. No, mä sanoisin vaan nopeasti siihen. Korani, koranissa on yksi, yksi aihe, että ennen sinä Jumala puhuu siinä profeetalle, että emme ole lähettäneet ennen sinua muita kuin miehiä. Jos olisi tarkoittanut myös naisia mukaan lukien, niin olisi sanottu, käytännössä muita sanoja kuin miehiä, kuin ihmisiä. No, siitä on kuitenkin <laughs> ollut niin, että siinä on selkeä, sel selkeä ainakin äh, meidän uskon mukaan. Ja, <laughs> se edustaa, edustaa <laughs> ja, varmasti sieltä nykyistä jo. yleistä tulkintaa, mutta siitä on aikaisemmin paljon mm. keskustelua. Sitten se, se, mikä on tärkeää näissä sekä Jeesusta että maria liittyvissä kohdissa on se, että niitä ei voi sieltä tulla verrata esimerkiksi suoraan evankeliumeihin yksinomaan. Koska Jeesuksesta ja Marjasta kiersi paljon enemmän muutakin kristillistä perinnettä ja aika usein ne Koranissa olevat, eh, olevat asiat, joita kerrotaan Jeesuksesta ja Marjasta, vaikka ne eivät löytyisi evankeliumeista näistä neljästä kanonisista evankeliumista, niin niitä löytyy muista evankeliumeista, siis ei-kanonisoidusta, niitä mitä meidän kirkkoraamatus ei ole. Ja sitten myöskin välillä löytyy yksinkertaisesti varhaista kristillistä perimätiedosta. Että se onko tämä on ainoastaan muutama teologinen yksityiskohta, jotka on ehkä se, että sieltä ei löydy, löydy sitten niin kuin kristinuskon sisältä vastinetta, mutta kaikenlaiset paut Egyptiin, niin niistä on kerrottu hyvinkin yksityiskohtaisesti muualla kuin, muualla kuin raamatussa olevissa evankeliumeissa. Itseäni lukijana hiukan hämmentää tai, tai, pidän hiukan vaikeasti avautuvana tätä Johanneksen ja Jeesuksen problematiikkaa heidän suhdettaan. Miten Jaakko Olet sitä käsitellyt omassa tuotannossa. No oikeastaan sitä olen käsittelyä käsitellyt useimmassakin ihan tiettyissä artikkeleissa. Mä olen itse kiinnostunut kovasti. Eli Johannes Kastaihan on hahmo, jonka islam tuntee, että se usein tuntuu niin sekoittavan Jeesuksen opetuslapsi Johannekseen. Että se on vähän niin kuin välillä, välillä ei, ole, ei ole täysin selvä, että onko se yksi vai kaksi hahmoa. Mutta periaatteessa kumpikin, kumpikin hahmo on ollut tunnettu. Ja Johanneksen hahmoahan käytetään jonkin verran jonkin verran myöskin myöhemmissä kirjallisuudessa, ei niinkään Koranissa, mutta myöhemmissä kirjallisuudessa Jeesusta ylempänä hahmona, joka on niin kuin ikään kuin tällainen, tällainen poleminen vastaveto kristityille, että, että te, te palvotte Jeesusta, mutta huomatkaa nämä tarinat, joissa Johannes näyttäytyy jollain tavalla niin korkeammalla henkisellä tasolla olevana henkilönä, että jos Johannes on ihminen, niin Jeesus sitten vain ihminen, jos Johannes on hänen yläpuolellaan. Mutta siinä tietysti mennään Koranin ulkopuolelle. Koranissa itsessään Johannes tietyllä tavalla asettuu sinne niin kuin, niin kuin Jeesuksen edelläkävijäksi tavallaan tai aika siis sellaisen samanlaiseen rooliin kuin, kuin meilläkin, meilläkin evankeliumeissa. Mutta hänestä on kirjoitettu tosiaan paljon, paljon islamilaisista perimätietoista, joka osittain sekin pohjautuu jälleen kerran niin samoin tarinoihin, mitä kristit ovat kertoneet. Ähm. Meidän tietämyksen mukaan perimetiedossa, että, että nimenomaan Zakaria oli siis profeetta, ja Jähja, hänen poika oli profeetta. Jahjan äiti ja Marjan, niin, että siinä on suhde hänen ja, ja Jeesuksen välillä, että ää, sanotaan ää, kahden, onko se sisaren lapset. Mm. Niin. Myöhempi perimä mm. myöskin kertoo, mihin islamista islamiaista auktorit itse jo että se ei historiallisesti ehkä ole totta, mutta siellä kerrotaan laajalti sellaista kertomusta, että, että oikeastaan Johannes oli ensimmäinen, joka tunnu, tunnusti Jeesuksen, koska kun nämä äidit tapasivat raskana ollessaan, niin Johanneksen äiti tunsi potkaisun mahassaan, kun, kun Johannes heittäytyi ikään kuin, ikään kuin tervehtimään Jeesusta. Mutta, mutta se islamilainen itsekin tietää, että näiden henkilöiden syntymä jossa oli eroja, joten tämä ei ole ihan ei ole yksiselitteinen kanta, mutta tällaistakin kerrotaan. Kiitoksia olemme varmaankin valmiit kuuntelemaan luentaa. Hän sanoi, enkö sanonut, että sinä et kykene olemaan kärsivällinen kanssani? Moises sanoi, jos vielä kerrankin kysyn sinulta jotakin, aja minut pois luotasi. Minulta olet saanut äskeisen tekosi anteeksi. Niin he lähtivät ja tulivat kaupunkiin, missä he pyysivät asukkailta ruokaa, mutta nämä kieltäytyivät kestitsemästä heitä. Siellä he näkivät muurin, joka oli sortumaisillaan. Hän korjasi sen, mutta Mooses sanoi: Jos olisit halunnut, olisit voinut edes vaatia siitä palkkaa. Hän sanoi: Nyt meidän on erottava. Minä selitän sinulle kaiken sen, mistä et malttanut olla kysymättä. Laiva kuului köyhille, jotka tekivät työtään merellä. Minä halusin vaurioittaa laivaa, sillä heitä odotti kuningas, joka kaappasi jokaisen laivan. Pojan vanhemmat taas olivat uskovia, ja me pelkäsimme, että hän kohtelisi heitä väärinne ja kiittämättömästi, ja halusimme, että heidän herransa antaisi heille tilalle paremman ja läheisemmän pojan. Muuri taas kuului kahdelle kaupungissa asuvalle orvolle pojalle, ja sen alla oli heille kuuluva aarre. Heidän isänsä oli hurskas mies, ja herrasi tahtoi, että orvot pojat tulisivat täysi-ikäisiksi ja löytäisivät sitten aarteensa herrasi armolahjana. En minä tehnyt tätä omin päin. Tämä on selitys sille, mistä et malttanut olla kysymättä. He kysyvät sinulta kaksi sarvisesta. Sano, luen teille, mitä hänestä kerrotaan. Me teimme hänet maassa mahtavaksi ja annoimme hänen saada kaiken haluamansa. Hän seurasi erästä tietä, kunnes saapui paikkaan, jonne aurinko laskee, ja näki sen laskevan sameaan lähteeseen. Siellä hän tapasi kansan, ja me sanoimme. Kaksisarvinen, sinun täytyy joko rangaista heitä tai kohdella heitä hyvin. Hän vastasi. Sitä, joka on tehnyt väärin, me rankaisemme, ja hänet palautetaan herralleen, joka rankaisee häntä ankarasti. Mutta sitä, joka uskoo ja tekee hyviä töitä, odottaa paras palkka, ja me kohtelemme häntä hyvin.' Sitten hän jatkoi matkaansa, kunnes saapui paikkaan, josta aurinko nousee, ja näki sen nousevan yli kansan, jolle emme ole antaneet mitään suojaa sitä vastaan. Me tiedämme kyllä, mitä hänelle tapahtui. Sitten hän jatkoi matkaansa, kunnes saapui kahden vallin väliin ja tapasi niiden tältä puolen ihmisiä, jotka hädin tuskin ymmärsivät puhetta. He sanoivat. Kaksisarvinen. Gog ja Magog aiheuttavat turmiota maassa. Jos saisit meiltä veroa, rakentaisitko muurin niiden ja meidän välille? Hän vastasi. Se mitä Herrani on minulle antanut on parempi. Auttakaa minua kaikin voimin, niin teen padon teidän ja niiden välille. Tuokaa minulle rautaharkkoja. He toivat niitä, kunnes ne nousivat vallien tasalle. Silloin hän sanoi. Puhaltakaa palkeilla. Näin he tekivät, kunnes hän oli saanut kasan hehkumaan. Silloin hän sanoi, tuokaa minulle pikeä niin kaadan sen raudan päälle. Gog ja Magog eivät pystyneet nousemaan muurin yli, eivätkä kaivamaan siihen aukkoa. Kaksisarvinen sanoi, tämä on herrani arvo. Kun herrani hetki koittaa, hän antaa muurin sortua tomuksi. Herrani lupaus on tosi. Sinä päivänä me jätämme heidät tungeksimaan toistensa seassa, ja kun pasuunaan puhalletaan, me kokoamme heidät yhteen. Ja sinä päivänä me näytämme helvetin silmästä silmään uskottomille, joiden silmillä on peitto niin, että he eivät muista minua, eivätkä he kykene kuulemaan. Kuvittelevatko uskottomat voivansa ottaa palvelijoitani suojelijoukseen minun asemestani? Me olemme valmistaneet uskottomille sian helvetissä. Sano. Kerronko teille, ketkä joutuvat tekoineen perikatoon ja keiden vaiva tässä elämässä menee hukkaan, vaikka he itse kuvittelivat tekevänsä hyvinkin? Näitä ovat ne, jotka kieltävät Herransa merkit, eivätkä usko kohtaavansa häntä. Heidän työnsä menevät hukkaan, emmekä me ylösnousemuksen päivänä anna heille mitään arvoa. Heidän palkkansa on helvetti, koska he eivät uskoneet, vaan pitivät merkkejäni ja lähettiläitäni pilkkanaan. Niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, kuuluvat Firdausin puutarhat majapaikaksi. He saavat asua siellä ikuisesti, eivätkä he halua sieltä pois. Sano, vaikka meri olisi mustetta herrani sanojen kirjoittamista varten, se ehtyisi ennen kuin herrani sanat ehtyisivät, vaikka toisimme sitä saman verran lisää. Sano, olen ihminen niin kuin tekin. Minulle vain annetaan ilmoitus, että teidän Jumalanne on yksi Jumala, joka toivoo tapaavansa Herransa, tehköön hyviä töitä, älköönkä palvoko ketään muuta Herransa rinnalla. 19. Marian suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. K.H.Y.S. Kertomus herrasi armosta palvelijaansa Sakariasta kohtaan. Hän huusi herransa salassa sanoen, Herrani, luuni ovat käyneet heikoiksi ja hiukseni hohtavat harmaina. Herrani, rukoiltuani sinua en ole koskaan pettynyt. Nyt pelkään palvelijoitteli perivän minut, sillä vaimoni on hedelmätön. Anna minulle perillinen, joka perisi minut ja Jaakobin suvun. Herrani, anna hänen kasvaa sinua miellyttäväksi. Sakarias, me tuomme sinulle ilosanoman pojasta, jonka nimi on oleva Johannes. Sen nimistä ei ole aikaisemmin ketään ollut. Sakarias vastasi. Herrani, kuinka voisin saada pojan, vaikka vaimoni on hedelmätön ja minä olen jo käynyt kovin vanhaksi? Sanansaattajamme sanoi. Näin sanoo herrasi. Se on minulle helppoa. Olenhan luonut sinutkin aikaisemmin, vaikka et ollut mitään. Sakarias pyysi. Herrani, anna minulle merkki. Hän vastasi: Merkkisi on se, että et pysty puhumaan ihmisille kolmeen vuorokauteen. Sakarias lähti ulos pyhäköstä ihmisten luo ja osoitti heille merkein: ylistäkää aamuin ja illoin. Johannes, ota kirja vakaasti vastaan. Me annoimme hänelle jo lapsena viisautta ja lempeyttä ja pyhyyttä luotamme. Hän oli hurskas ja kuuliainen vanhempiaan kohtaan ei hän niskuroinut eikä ollut väkivaltainen. Rauha hänelle päivänä, jona hän syntyi ja päivänä, jona hän kuoli ja päivänä, jona hänet herätetään henkiin. Mainitse kirjassa, kuinka Maria vetäytyi perheensä luota itäiseen paikkaan ja kätkeytyi heiltä. Me lähetimme henkemme hänen luokseen sopusuhtaisen ihmisen hahmossa. Maria sanoi, haen turvaa armollisesta sinua vastaan, jos olet hurskas. Hän sanoi: Herrasi on lähettänyt minut antamaan sinulle puhtaan pojan. Maria kysyi: Kuinka minä voisin saada pojan, vaikka yksikään ihminen ei ole koskenut minuun enkä ole tehnyt huorin? Hän vastasi: Näin sanoo herrasi. Se on minulle helppoa. Me annamme hänet sinulle merkiksi ihmisille ja armomme osoitukseksi. Näin oli päätetty. Maria tuli raskaaksi ja vetäytyi kaukaiseen paikkaan. Synnytyspoltot saivat hänet ottamaan tukea palmupuusta, ja hän sanoi: Kumpa olisin kuollut ennen tätä ja vaipunut unohduksiin? Silloin ääni huusi hänelle alhaalta: Älä sure, sillä Herrasi antaa puron kummuta jalkojesi juuresta. Ravista palmua, niin se pudottaa sinulle tuoreita kypsiä taateleita. Syö ja juo rauhallisin mielin, ja jos näet jonkun, sano: olen vannonut armolliselle paastoavani ja olevani tänään puhumatta kenellekään. Hän palasi kansansa luo kantain lasta sylissään ja he sanoivat, Maria, olet tehnyt ennen kuulumattoman teon. Aaronin sisar, ei isäsi ollut paha mies eikä äitisi tehnyt huorin. Maria viittasi lapseen, mutta he sanoivat, kuinka me voisimme puhua kehdossa makaavan lapsen kanssa. Lapsi puhkesi puhumaan minä olen Jumalan palvelija ja hän on antanut minulle kirjan, tehnyt minusta profeetan ja siunannut minut missä kuljenkin. Hän on määrännyt minut rukoilemaan ja antamaan almuja niin kauan kuin elän ja olemaan kuulijainen äitiäni kohtaan. Ei hän ole tehnyt minusta niskuroivaa eikä kurjaa. Rauha minulle päivänä, jona synnyyn ja päivänä, jona kuolen ja päivänä, jona minut herätetään henkiin. Tällainen oli todellakin Jeesus, Marian poika, jota he epäilevät. Ei Jumalan sovi hankkia itselleen lasta. Ylistetty olkoon hän. Kun hän päättää asian, hän sanoo sille, ole ja se on. Jumala on minun herrani ja teidän herranne. Palvokaa häntä. Tämä on oikea tie. Heidän puolueensa kiistelevät keskenään. Voi uskottomia, kun he näkevät suuren päivän. Kuinka hyvin he kuulevatkaan ja näkevätkään silloin, kun he tulevat luoksemme. Mutta tänään väärintekijät ovat selvästikin eksyksissä. Varoita heitä katumuksen päivästä. Meidän käskymme käy toteen, kun he ovat yhä huolettomia eivätkä usko. Me perimme maan ja kaikki, jotka siellä asuvat. Meidän luoksemme heidän on palattava. Mainitse kirjassa myös Abraham. Hän oli tosi profeetta. Hän sanoi isälleen, isä, miksi palvot jotakin, joka ei kuule eikä näe, eikä pysty hyödyttämään sinua vähääkään? Isä, minä olen saanut tietoa, jota sinulla ei ole. Seuraa minua, niin minä johdatan sinut oikealle tielle. Isä, älä palvo saatanaa, sillä hän ei tottele armollista. Isä, pelkään, että armollisen rangaistus kohtaa sinua ja että jäät saatanan toveriksi. Abrahamin isä vastasi. Abraham, tahdotko sinä luopua jumalistani? Ellet herkeä, kivitän sinut ja ajan pois pitkäksi ajaksi. Abraham vastasi. Rauha sinulle. Pyydän puolestasi anteeksi herraltani, hän on minulle hyvä. Minä sanoudun irti teistä ja niistä, joita te Jumalan lisäksi rukoilette minä rukolen Herraani. Kenties en joudu suremaan sen takia, että rukoilen Herraani. Kun hän sanoutui irti heistä ja niistä, joita he palvoivat Jumalan lisäksi, me annoimme hänelle Iisakin ja Jaakobin. Molemmista me teimme profeetan. Me annoimme heille armomme ja me annoimme heille kyvyn puhua ylevää totuutta. Mainitse kirjassa myös Mooses. Hän oli vilpitön uskossaan ja hän oli lähettiläs ja profeetta. Me kutsuimme häntä vuoren oikealta kyljeltä ja annoimme hänen lähestyä meitä puhuaksemme hänen kanssaan kahden. Armossamme me teimme myös hänen veljestään Aaronista profeetan. Mainitse kirjassa myös Ismail. Hänen saamansa lupaus oli tosi ja hän oli lähettiläs ja profeetta. Hän käski perhettään rukoilemaan ja antamaan almuja ja sai suosion herransa edessä. Mainitse kirjassa myös Idris. Hän oli tosi profeetta ja me korotimme hänet korkeaan asemaan. Nämä ovat niitä profeettoja, joille olemme olleet armollisia, Aadamin jälkeläisiä, jotka polveutuvat Nouan mukana olleista, Abrahamin ja Israelin jälkeläisiä, joita me ohjasimme ja jotka me valitsimme. Kun heille luettiin armollisen merkkejä, he kumartuivat maahan ja itkivät. Heidän jälkeensä tuli sukupolvia, jotka kadottivat rukouksensa ja seurasivat halujaan. He joutuvat eksyksiin, paitsi ne, jotka katuvat, uskovat ja tekevät hyviä töitä. Nämä saavat käydä paratiisiin eikä heille tehdä lainkaan vääryyttä. He saavat osakseen Edenin puutarhat, jotka armollinen on luvannut palvelijoilleen salatussa viisaudessaan. Hänen lupauksensa käyvät toteen. Siellä heidän ei tarvitse kuulla turhaa puhetta, vaan ainoastaan rauha. Aamuun ja illoin he saavat siellä ruokansa. Tämä on paratiisi, jonka annamme hurskaitten palvelijoittemme periä. Me laskeudumme vain Herrasi käskystä. Hänelle kuuluu se, mitä on meidän edessämme ja se, mitä on meidän takanamme ja kaikki niiden välissä. Ei Herrasi ole unohtavainen. Hän on taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan Herra. Palvo siis häntä ja ole kärsivällinen häntä palvoissasi. Tiedätkö ketään, jota kutsuttaisiin hänen nimellään? Ihminen kysyy, kun olen kuollut, herätettäisiinkö minut jälleen henkiin? Eikö ihminen muista, että me loimme hänet alussa, vaikka hän ei ollut mitään? Kautta Herrasi, me kokoamme heidät ja paholaiset yhteen ja tuomme heidät polvilleen helvetin ympärille. Sen jälkeen me tempaisemme joka joukosta erilleen ne, jotka olivat innokkaimpia rikkomaan armollista vastaan. Sitten me kyllä tiedämme parhaiten, keiden heistä sopii parhaiten siellä korventua. Jokaisen teistä täytyy mennä sen äärelle. Näin on Herrasi päättänyt. Sitten me pelastamme ne, jotka olivat Jumalaa pelkääviä. Mutta jätämme väärintekijät sinne polvilleen. Kun meidän selkeitä merkkejämme luetaan, uskottomat kysyvät uskovilta: Kummalla meistä on parempi asema ja hienompi seura? Mutta kuinka monia sukupolvia olemmekaan hävittäneet ennen heitä, vaikka heillä oli enemmän tavaraa ja he näyttivät hienommilta? Sano, joka harhaa eksyksissä. Sen armollinen työntäköön vielä kauemmas siihen asti, kunnes he näkevät sen, millä heitä on uhattu, rangaistuksen tai viimeisen hetken. Kyllä he sitten tietävät, kenen asema on huonoin ja kenen joukot ovat heikoimmat. Jumala lisää johdatusta niille, jotka kulkevat oikealla tiellä. Pysyvät hyvät teot saavat herrasiluona parhaan palkan ja kauneimman vastineen. Mitä ajattelet siitä, joka ei usko merkkeihimme, vaan sanoo: Minä kyllä saan omaisuutta ja lapsia? Onko hän perillä salatusta? Onko hän tehnyt sopimuksen armollisen kanssa? Ei toki. Me kirjoitamme muistiin hänen sanansa ja pidennämme hänen rangaistustaan. Me perimme häneltä sen, mitä hän sanoo saavansa, ja hän joutuu tulemaan yksin luoksemme. He ottavat toisia jumalia Jumalan lisäksi, jotta nämä olisivat heidän tukenaan. Mutta ei. Ne kieltävät palvojansa ja asettuvat heitä vastaan. Etkö tiedä, että olemme lähettäneet paholaiset uskottomien luo yllyttämään heitä? Älä koeta kiirehtiä heidän tuomiotaan, me pidämme heistä tiliä. Kun me kokoamme hurskaat yhtenä joukkona armollisen luo ja ajamme syntiset yhtenä laumana helvettiin, vain ne jotka ovat tehneet armollisen kanssa sopimuksen, voivat puhua heidän puolestaan. He sanovat, armollinen on valinnut itselleen lapsia. Puhuttepa te kauheita. Taivas on vähällä haljeta, maa revetä ja vuoret sortua maahan, koska he väittävät armollisella olevan lapsia. Ei armollisen sovi ottaa itselleen lapsia. Kaikki, mitä taivaassa ja maassa on, tulee armollisen eteen palvelijana. Hän pitää heistä lukua ja laskee heidät. Ylösnousemuksen päivänä jokaisen heistä täytyy tulla yksin hänen eteensä. Niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, armollinen lahjoittaa rakkautensa. Me olemme tehneet tämän Koraanin helpoksi sinun kielelläsi, jotta toisit hurskaille ilosanoman ja varoittaisit sillä riidanhaluisia ihmisiä. Kuinka monia sukupolvia olemmekaan tuhonneet ennen heitä? Näetkö sinä enää heitä, tai kuuletko risahdustakaan?